Very good morning, dear sisters and brothers. Oikein hyvää huomenta, rakkaat sisaret ja veljet. And very blessed time to all of you and all of us for the group. Oikein siunattua kaunista aikaa teille kaikille, meille kaikille, koko ryhmälle. Christmas is very near and hopefully you all can feel it within. Ja tuo jouluhan on hyvin lähellä ja toivottavasti kaikki tunnistatte ja tunnette sen itsessänne. We are moving into the sacred Capricorn time. Liikumme nyt kohti pyhää Kauriin aikaa. As I was writing yesterday, we start this month the same way like last month. That our sacred pentagram approach is starting with a different energy and is ending with the energy of the month. So we have today the same way. So tomorrow's broadcast is going to be at this same time, and we are still in the last degree of degrees of Sagittarius. Ja huomenna meillä on samanlainen tilanne, meillä on samaan aikaan lähetys, mutta kuten viime kuussa aloitimme tämän pyhän pentagrammin energian toisissa energioissa ja lopetamme sen toiseen, eli me aloitamme jousimiehen energioissa ja lopetamme sitten Kauriiseen. Huomenna on kello 23:30 alkaa meillä sitten tuo talvipäivän seisauksen energia. So we have the Capricorn solstice tomorrow. But now we will align with the energies of this coming full moon. Mutta nyt virittäydymme Kauriin täyteen kuuhun. I'm speaking. So maybe we will be in silence a little bit and align with Capricorn. We learned how Sagittarius is the sign of silence. Opimme kuinka jousimies on hiljaisuuden merkki. The Capricorn is even deeper sign for silence, mutta Kauris on vielä syvemmän hiljaisuuden merkki. This silence is something which is already built within, ja tuo hiljaisuus on jotakin, mikä on jo rakentunut sisäisyyteen. We are going to talk a lot about this symbolism during this solstice broadcast and also in full moon broadcast, so I am not going to go very deep in symbolism. Puhumme näistä symboliikoista nyt täydenkuun ja talvipäivän seisauksen aikana, jotenka en mene sen syvemmälle. But as you can see that the modern way maybe of illustrating Capricorn into this mountain goat. Kuten näette, että nykypäivänä Kauris yleensä merkitään tuohon
vuoristo Kauriiseen. But this old symbol where we have the tail, it is, in my opinion, more correct sign or symbol for Capricorn. Se, missä on tuo pyyrstö, on mielestäni vielä parempi ilmaus tuohon Kauriiseen. Thus there is very deep relationship with the astral plane, koska on hyvin suuri yhteys myöskin astraalitasoon. This sign is leaping one sign. Tämä merkki hyppää yhden merkin yli. And that is the mystery how this energy can go into the very deep realms of the matter itself. And water is always the symbol of the matter. Tämä merkki ilmentää sitä, kuinka se pystyy myöskin menemään hyvin syvälle aineeseen. This is the only sign which is directing the discipleship consciousness into the realms of hell and making the redeeming work in the, we can say, in the areas of or planes of hell. Tämä on ainoa merkki, joka laskeutuu tavallaan helvettiin ja tekee vapautustyönsä siellä. We talk more about that during the coming days. But then the old symbol has also the half goat, which is on the top of the mountain, as here you see the whole goat. Mutta sitten tuo toinen osa kehosta on jo vuoren päällä, jossa näette tässä kokonaisen vuohen taikka kauriin. So all of these are really telling for us the story. Kaikki tuo kertoo meille todellisesti tuota tarinaa. Maybe we can think about that this world is more organized because the seventh ray is the ray which is pouring the most potently at this time through Capricorn. So the whole world is trying to be organized in reasonable and intelligent ways. Mutta ehkä tuo kovan työn merkki kauriin saavutukset sitten ihmisen tasolla organisoitu yhteisö on kaurista. The Capricorn is ruling the law of group progress, sillä kauris hallitsee ryhmän etenemisen lakia. And we have to really think about that. What does it mean? When we become in our consciousness aware that we are working for the group, we work for the community, we work for the nation, we work for the whole planet. This is about the group consciousness. And that is really the way at this modern time how we are going to reach the hierarchy. Ryhmä etenemisen laki hallitsee ryhmää, ihmisyhteisöä, kansakuntaa, ihmiskuntaa ja koko planeettaa. So in that sense the Capricorn could be looked at this time that we have been achieving already many things, but still when we talk about the initiation. Mutta kuitenkin kun puhumme vihkimyksistä, the Capricorn will reach the top of the mountain. Kauris saavuttaa vuoren huipun and is under the influence of Venus, ja on tuon Venus-planeetan alaisuudessa. So let us just these little things that I was putting forward now, let us contemplate them and let them sink in oneself, and try to be touched by the Holy Spirit, which is very strongly felt in Capricorn energies. Yrittäkäämme virittäytyä tuohon pyhän henkeen, joka on hyvin voimallisesti kaurissa läsnä. And how you could have the practical terms, what does it mean when you really can sense the energy of Christmas. This wonderful
a calming, wonderful, rejuvenating energy within. And that is Holy Spirit, which is making everything sacred. Yrittäkäämme virittäytyä tuohon pyhän henkeen, joka vaikuttaa. Ja erityisesti joulu on se, joka ilmentää meille tuota pyhää henkeä. Sisäisesti uudistava pyhän hengen energia. Let us now align with the sisters and brothers around the globe. Virittäytykäämme nyt sisarin ja veljen ympäri maaplaneetan. And reflect from yourself the cooperation with this law of the group progress. Virittäydy siihen energiaan, joka tukee ryhmän edespäin menoa. What is the group progress? Mitä on ryhmän eteenpäin meno, edistyminen? How much does that
whole thing be in your mind, kuinka paljon tuo koko asia on mielessäsi. So let us align with our group, virittäytykäämme nyt omaan ryhmäämme, and thus strengthening it, we strengthen all the groups of Christ. Ja jos vahvistamme sitä, me vahvistamme kaikkia Kristuksen ryhmiä. Let us now align with our blue rose triangles. Virittäytykäämme nyt sinisen ruusun kolmioihin. With love and will to protect. Rakkaudella ja tahdolla suojella. And align with your triangles, the other triangles, or triangle if you have such. Virittäydy nyt muihin kolmioihisi, taikka kolmioon, jos sinulla sellainen on. Imagine that this triangle is one of the symbol of the real soul. Ymmärrämme, että kolmio on eräällä lailla sielun symboli. And it is interesting that the constellation of Capricorn is also like in the form of a triangle. Mielenkiintoisesti myös Kauris on
kolmion muodossa tuo tähdistö. Capricorn opens the way to hierarchy. Kauris avaa tien hierarkiaan. And this basic formation, if we think about groups, the workers of light, Christ's disciples, and the new coming world religion is organized by the idea of triangle. Jos ajattelemme nyt ryhmän edistymistä, valotyöntekijöitä, työntekijöitä Kristuksen työssä. Kaikki perustuu uudessa maailman uskonnossa kolmioihin. In the new coming world religion, the disciples are working from full moon to full moon. Uudessa maailman uskonnossa oppilaat työskentelevät täydestä kuusta täyteen kuuhun, like hierarchy is working in order to reach humanity. Kuten hierarkia työskentelee kohti ihmiskuntaa pyrkiäkseen saavuttamaan. This triangle work is supporting humanity's rising from the darkness. Kolmio työskentelee avaa tietä, kohottaa ihmiskuntaa pimeydestä. So visualize that you have in your triangle the Christ in the center. And in your triangles. Ja näe myös omien kolmioittesi keskellä Kristus. The Capricorn is also the sign, or we can think about now we are in the energies of Sagittarius. Nyt olemme vielä Jousimiehen energioissa, which is the sign of vision, joka on vision merkki. So look through this time to the 25. Näe nyt tuon ajan läpi vuoteen 25. Offer our group work to Christ in your mind. Nyt mielessäsi lahjoita työmme Kristukselle. We are going to have a special ceremony for that, of course, on 25. We will go until the winter solstice of 25, at least in that way, what we have been working. Then our Christ child is stepping in the temple to be the head of the hierarchy. Silloin meidän lapsemme on 12-vuotias ja astuu temppeliin olemaan temppelin pää. We align with this five-fold pattern of Venus upon the skies. Virittäydymme nyt Venuksen 5-polkuiseen pyhän polkuun taivaissa. I think that we are already aware that this
five-pointed star is formed in the skies during 8 years. Olemme varmastikin tietoisia jo siitä, että tämä muodostuu 8 vuoden sisällä. So when we think about now, we will look upon the years beyond 25 from this point. So of course this pattern is formed all the time, so we cannot say what is the starting point when any petal of this five-folded rose is formed. But from this point we will go over 25 in order to from this point have been completing the full five-pointed star, the pentagram. Jos ajattelemme tästä hetkestä, niin 8 vuoden kuluessa pääsemme tähän samaan kohtaan, eli sitten on muodostunut tuo viisisakarainen tähtipentagrammi tästä hetkestä. Sehän muodostuu koko ajan taivaissa, eli emme tiedä mikä on alkupiste siinä mielessä. Are we calling this five-pointed star, or are we calling that the five-petaled lotus, which is the symbol of Mary in many places in hidden iconography? There was a time when this was somehow forbidden knowledge. Oli myös aika, jolloin tuo ruususymboli, sitä piti piilotella. Feminiinisyydelle ei annettu tilaa, ja sen tähden muodostui tuo myöskin salainen symboli Marialle ja Marioille. But of course, if you think about this five-petaled lotus or five-petaled rose, it is not, and it has not come only during this 2000 years. It is much old symbol. Ja tietysti tuo viisisakarainen tähti taikka viisiterälehtinen lootus tai ruusu ei ole nyt 2000 vuoden aikana syntynyt, vaan se on hyvin paljon vanhempi symboli. So let us now visualize this five-pointed star, which is the symbol of Venus, or when we have that as a indigo color, it is also indicating the mysteries of the soul, the initiation. Jos visualisoimme tuon viisisakaraisen tähden indikon sinisenä, se ilmoittaa, symboloi meille mysteerejä, sielun mysteerejä, vihkimystä. But it relates us to Venus, planet Venus, and Sri Lakshmi, whose names the sisters share 108 names of Lakshmi. Se myös symboloi Venusta, eli Sri Lakshmia, jonka 108 nimestä meillä on yksi nimi. And visualize in the center the blue rose, symbolizing for us the group progress. Ja tuo viisisakarainen ruusu, taikka sininen ruusu keskelle pentagrammia, symboloiden meille ryhmän edistymistä. Now we will just align one of the names. I mean, yes, we can
align with the name of the month, which is Satya, the truthful. Voimme nyt virittäytyä tuohon tämän kuukauden nimeen Satyaan, joka on totuudenmukainen. We have not yet repeat our sacred names. Emme vielä virittäydy taikka lausu 108 kertaa nimeämme. But because we are guarding these sacred names, mutta koska me vartioimme näitä pyhiä nimiä, we align with this sacredness via the names. Virittäydymme nimien pyhyyteen. And we are aware whenever we repeat our names, it is building the chalice, container within, which can then be used by the higher, by the Christ, to pour in the higher energies, the Christ consciousness. Me muodostamme maljaa, jonka Kristustietoisuus voi laskea. Let us now bless our sisters and brothers in this sacred work. Seunatkaamme nyt sisariamme ja veljiämme tässä pyhässä työssä. I bless you, my beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset sisareni, Kristuksen äidit. And let us now bless our brothers. Siunatkaamme nyt veljemme. I bless you, my beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset veljeni, Kristuksen suojelijat.
this sacred work, let us reflect what we are actually doing. Tässä pyhässä työssä mietiskelkäämme, mitä me itse asiassa oikeastaan teemme. Let us reflect. So how many years we have been in this incarnation walked upon the earth? Kuinka monta vuotta me itse asiassa tässä inkarnaatiossa olemme kävelleet maan päällä? In general, when we think about us on our age now, we have younger people, but in general, we all are in the last duties, on last years of the duty, and also especially when we think about the era of the forerunner. Kun katsomme mennyttä, me tiedämme, että elämme siinä ryhmässä, joka on jo edustaa niitä viimeisiä vuosia. Ja erityisesti jos ajattelemme tuota edelläkävijöiden aikaa. We have about 6 years to go anymore. Meillä on enää noin 6 vuotta aikaa. Comparing that what we have already gone through, 6 years is nothing. Kun vertaamme siihen, mikä on jo mennyt, 6 vuotta ei oikeastaan ole mitään. We have to strengthen our will to move forward. Meidän täytyy vahvistaa itsessämme halua mennä eteenpäin. We all have to do our best during the last coming years of the forerunner. Meidän täytyy jokaisen tehdä parhaamme nyt tulevien 6 vuoden aikana. Absolutely our best. Ja todellakin parhaamme. We have come here to support the Christ consciousness to bloom. Me olemme tulleet tänne saattaaksemme Kristustietoisuuden kukoistumaan. That we all can do. Tuon kaiken me voimme tehdä. Ja tuota me kaikki voimme tehdä. It is the group mission. Se on ryhmän tavoite. It is not that we are supposed to shine individually. Tehtävämme ei ole yksittäisesti loistaa. We have to shine as a group. Meidän täytyy loistaa ryhmänä. So may our invocation echo in the higher realms of the great ones. Joten kaikukoon meidän pyyntömme korkeimmissa maailmoissa yleville olennoille. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon lähteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin.
Palatkoon Kristus päälle maan. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me ihmisroduksi kutsumme, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. Let light and love and power restore the plan on earth. Valo, rakkaus ja voima palauttakoot suunnitelman päälle maan. And now, dearest friends, let us now repeat our sacred name 108 times. Ja nyt, rakkaat ystävät, lausukaamme 108 kertaa oma pyhä nimemme.
Now, dearest sisters and brothers, nyt rakkaat sisaret ja veljet, we are now closing our sacred full moon pentagram approach. Nyt olemme päässeet tähän loppuun, jossa lopettelemme tämän pyhän pentagrammin täydenkuun lähestymisen mietiskelyn. We will continue tomorrow at the same time. Me jatkamme huomenna tähän samaan aikaan. I want to remind you that to sound the great invocation during the noon and 5 o'clock and in the evening, for sure for in the morning as well. Pyydän ja muistuttamaan myöskin sitä, että lausumme suuren invokaation aamuin ja illoin ja puolen päivän aikaan ja 5 aikaan. Now we have already stepped into the sacred full moon time. Olemme jo astuneet pyhän täydenkuun lähestymiseen. So hear you again and let us meet tomorrow at the same time. Tavatkaamme huomenna tähän samaan aikaan. And please follow our note. We have been sending our Christmas program. We are going to have many things, but tomorrow 9:30 p.m. GMT we will continue. Then also with the winter solstice, Capricorn solstice broadcast. Ja sitten huomenna jatkamme kello 23:30 myös talvipäivän seisauksen lähetyksellä. So now, namaste from Finland and have a beautiful sacred full moon time. Ja oikein ihanaa, kaunista, pyhää täydenkuun aikaa. Namaste.